Terve! Minä olen Jukka. Ja lueskelen tässä vanhaa ultralehteä. Ja täällä on oikein hyvä juttu jätinkirkosta. Jukka Nieminen on kirjoittanut oikein hyvän jutun jätinkirkosta ja megaliiteista. Täällä puhutaan Kärnän kivestä. Eli tämä on tämä kuva tässä, niin on siitä, ja tämä on tuolla Pohjois-Karjalassa iso megaliitti. Tekisipä kyllä, tuli tuossa mieleen, että olisi kyllä mukava käydä täällä. Tavataanpas siellä Kärnän kivellä. No niin, täällä ollaan. Pari tuntia meni tuossa autolla ajaessa ja tästä on vielä vajaa kilometri kivelle. Jes, täällä on. Olipa aika vaikea kulkunen oli tuo maasto. Mutta onpa mahtava kivi. Ei herra jes. Huhhuh. Vieläkö joku väittää, että jääkaas olisi tuo mukaan pistänyt pystyä? Ei mitään. Tämä on se kyllä valtava. Ei herra jes. Mä olin kyllä yllätys, että mitenkä iso tämä on. Mieleni minun tekevi, aivoni ajattelevi, lähteäni laulamaan, saani sanelemaan. Sukuvirta suolta maahan, lajivirta laulamaan. Sanat suussani sulavat, puheet putoilevat. Kielelleni kerkiävät, hampaihilleni hajoavat. Kielelleni kerkiävät, hampaihilleni hajoavat. Veli kulta Veikkoseni, kaunis kasvin kumppaliini, lähen nyt kanssa laulamaan, saa kerran sanelemaan. Yhteen yhyttyämme, kahta alta käytyämme. Joo, siinä on kahden maassa tehnyt linjan risteyskohta tuossa kiven kohdalla. No, mitä tuumat? Onko jääkausi tämän tehnyt? Vai onko se joku laittanut? Ihan vartavaa. Kukas täällä erämaassa olisi sen laittanut? Täällä ei ole asutusta ollut. Ainakaan tietää, että olisi ollut niin mitenkä se on pystytty pystyyn? Hei! Löysin toisen mielenkiintoisen kiveen. Tällainen kiikkukivi. Samalla suunnalla vähän, niin onpa mielenkiintoinen. Tuommoinen, lähetäpäs käymään siellä kanssa. Huhujakka, löytyyhän se viimein. Siinä se on, piti vähän rämpiä tuolla alhaalla.
aika tiheitä on tämä maasto. Niin siinä se on. Mikä on mahtava. No. Mitä mieltä olette? Onko tämä luonto tehnyt? Vai onko muinaiset ihmiset tämän pistäneet tähän? Sillä on aika jyrkkä puotus tuonne alas, tai jyrkkä puotus on tuonne notko tuonne alas. Jääkausiko se on tämä taas jälleen kerran tehnyt näin ihmeellisen jutun. Mikä tämä on? Minkä takia tämä on laitettu tähän? Siinäpä on visaisia kysymyksiä. Kuulemma nämä lappalaiset, ketkä tästä on tuonne pohjoisempään sitten joutuneet menemään, kun on meikäläiset tullut, niin he eivät kuulemma ole näitä tehnyt. Että nämä on jo ollut että nämä on vanhempi. Sen takia se ei sitten tämä tiede halua tunnustaa, kun ei ole tietoa, kuka ne on tehnyt. Että nämä on varmaan aika vanhoja, tuhansia vuosia. Että minkälainen kulttuuri tässä sitten on ollut sillä, kuka on näitä pystynyt tekemään. Ja millä ne on. Pitää vähän mitata paljonko tuo pois painaa. Jos minun laskelulla pitää kutiaan, niin tämä olisi 12 kuutiota, olisi tuo noin. Ja 2,5 tonnia, jos painaa kuutio tuota kiveä. Se on 30 tonnia. Ei hitsi ole. Uhu. Onpa kyllä mahoton painos. Mähän painan saman verran kuin se kärnän kivi. Joo, tämä on tämmöisellä kalliokielekkeellä. Varmaan tämä on peruskallio. Tuleeko tähän sitten joku semmonen positiivinen varaus varmaan tähän kiveen, että se sitten lyöpikö tähän salamat vai En tiedä. Tässäpä on jännä ilmiö tämmönen kvartsi raita. Se menee ihan noin. Ja tuolta noin. Aika jännä. Joo, siinä on tuommoisten maastotöylylinjojen risteyskohta on tuossa kiven kohdalla.
jos katsoo, että minkälaisen kentän se tuo kivi. Tämä on tämmöinen positiivinen paikka ja katsoo, miten kaavaksi ulottuu tuo kiven energia. Tämän kiven energiakenttä mitattuna niin ulottuu aika kaavassa. Ei pysty mittaamaan, kun jyrkkä rinne on tuonne ja tuonne on semmoista rytteikköä. Yksi teoria on semmoinen, että nämä on muinaisen mereen rannalla nämä kivet. Tämä on aika korkealla tämä, niin jos tuossa on meri ollut, niin tämä on ollut silloin rannalla ja tähän on päässyt laivalla venneellä. Ja se on kyllä aika hyvä teoria, että nämä on aika vanhoja sitten. Tuhansia vuosia varmaan. Ja sitten on, jolla on joku, ei ole minun oma teoria, vaan joku on semmoisen, että nämä on niin kuin, voisi olla vaikka joku majakka tämä, että se lähettää semmoista energiata ja sitten pystyy sieltä jollain vaikka heilurilla tai jollain kivellä, niin pystyy sitten suunnistamaan tähän. Tämä olisi niin kuin majakka. Jaha, tervehdys taas. Tässä on menossa kahtamaan tuonne Nurmekseen yhtä jalkakiveä. Pyssyvaara on se paikka, missä se on. Jospa se löytyy. Jes, löytyyhän se. Tämä oli paljon korkeammalla tämä kivi kuin mitä kuvittelin. Aika korkealla mäellä ollaan täällä. Hyvät näköalat. No, mitäs tästä arvelet? Onko tämä jääkaaste? Tuossa äsken tuli kiven alta poikki, niin polvi osui tuohon kiveen, niin se kumahti. Tähän kolahti, niin se kuului semmonen kummas. Tämä kivi on laitettu just sillä lailla, että se on tuolleen niinku terävä kohta aina kiveistä. Se on niinku, samaten on sitten tuolla, niin näkyyköhän se sieltä. Että onpa jääkaas osannut kyllä nyt jännän tempun. Joo. Minkäs takia Suomessa ei voisi olla megaliittiä? Kyllä Euroopassakin on niitä. Ja Ruotsissa on jo tuossa Tanskassa ja Norjastakin löytyy niin tuota. Miksi niitä ei voisi olla täällä meilläkin? Kun niitä on tuommoisiakin mitä tuossa nyt on, niin niitä on satoja. Niin ennen nyt voi olla, jos niitä olisi yksi tai kaksi, niin voisi ymmärtää, että luonto olisi voinut tehdä, mutta niitä on niin paljon, niin en kyllä usko, että on jääkaavan tekemiä. Sen takia ei tiede halua uskoa, että ne olisi ihmisten tekemiä, kun eihän ne ole voinut tämmöiset metsäasukkaat niin suoha tuommoisia kiviä, niin kuin se kärnänkivi on ja sitten se särkilammen kivi, joo. Entäpä jos ne ketkä noita kiviä on nyt laitellut pystyyn, mitä tälläkin videolla on, jospa ne ihmiset on
Niillä on ollut semmoinen tekniikka, että on pystynyt painovoiman kumpaan. Olisiko se mahdollista? Sehän selittää sitten kaikki nuo, tuon kärnänkiven niin ja sitten sen särkitammenkin. Tullaan tuossa mieleen tämä meidän kansallisepos Kalevala. Siinähän manipuloidaan luonnonvoimia. Voimia vaikka millä tavalla. Niin entäpä jos se ei olekaan mitään satuja ei ole ne Kalevalan jutut. Vaan se on sillä ihan todellinen pohja. Nämä on niinku vähän niiden kalevalaisten porukkoiden tekemiä nämä kivet. Tähän voisi vähän tältä kantilta ruveta putkimaan. Joo, tästäpä lähtee missä tämä aukko nyt on tuossa. Tästä lähtee semmonen energiasäde. Menneekö sitten toiselle, aika korkealla ollaan, niin menneekö jollekin toiselle mäelle sitten, vaaralle tuonne jonnekin. Siellä on joku toinen kivi. Muodostaako nämä jonkun energiaverkosto? Siinäpä on niitä tutkimista kuulemme. Siinä menee kurrullinen ja risteyskohta on tässä kiven keskellä. Sitten siinä menee yksi voimakas linja vielä. Todennäköisesti joku kirkkolinja tyyppinen voimakas linja menee vielä. Sitten tämä tekee tämä kivi semmoisen energiakentän joku 40 metriä on niin kuin säde tähän ympärille. Ja näihin liittyy vielä paljon salaisuuksia näihin kiviin. Ja tutkitaanpas näitä lisää. Hampailleni hajoavat. Veli kulta veikkoseni, kaunis kasvin kumppaliini, lähen nyt kanssa laulamaan. Saa kerran sanelemaan, yhteen yhyttyämme, kahta alta käytyämme, harvoin yhteen yhymme, saamme toinen toisihimme. Näillä raukoilla rajoilla, mitäs arvelet tästä? Onko jääkaasta tämän laittanut? Vai onko Väinämönen ollut asiassa? Väinämönen!